No niin, nyt ollaan täällä Outokummussa ja tässä jossakin helvetin, mä en tiedä mikä talo tää on, joku talo on kumminkin, niin kävin tuossa pizzalaatikon taas jälleen kerran ja pakkasta on perkele. Anteeksi, kiroilin jotain, en mä tiedä paljon täällä on, mutta sorvet on ihan jäässä punaisena ja kello on vähän päälle 8, pitäisi lähetykseen ehtiä ja näin poispäin, että ei kai siinä, joten jatkamme siis tästä. Tässä nyt on vähän kiirusta, ei kerkeä höpötellä, mutta tulkaahan kuuntelee tai jotain vastaavaa. Tänään mä en kyllä kerkeä upota tätä, että palataan sitten sunnuntaina maisemmin, mutta lauantai ilma on tämmöinen täällä. Tuulee niin perkeleesti ja lunta tulee.